Joka vuosi tuiskukuun lopussa Kostamukseen keräytyy tanssi- ja lauluryhmiä. Tänä vuotena praasnikka kesti 4 päivää. Kantelitar-festivaali on yksi suurimmista kansallisen musiikin festivaaliloista Pohjois-Karjalassa. Tänä vuotena sen merkitys oli vielä suurempi, sen takia kun festivaalin puitteissa juhlittiin Karjalainen Kornitsan folklooriryhmän 30. vuotisjuhlua. Karjalan Kornitsan ryhmä, paitsi sitä, jotta hän laulaa karjalan kielellä, että konsertiloista aina itku silmässä erityisesti näistä heidän lauluista issut, tai hyvää mieltä suat, hyö vielä säilytetään Karjalan kulttuuria, tai yritetään vielä etsiä uusia lauluja tai kerätä niitä vanhojakin. Nyt lyhyesti siitä, mitä sai nähdä Kostamuksessa Kantelitar-festivaalilla. Kalevalan päivät avasi konferenssi, missä paistih vienan sen kansan ongelmista. Toisena päivänä piettiin tanssi-illetsuja. Karjalainen Kornitsa kutsui kaikkia, sekä lapsia jotta aikuisia tanssimaan ja leikimään. Tanssi-ilta jatko-ohjelmalla aikuisilla. Salissa kuuluu valsseja, miehet kutsutaan naisia tanssimaan. Festivaalin keskitapahtumana oli suuri konsertti. Karjalasta sekä Suomesta ja Virosta tultiin vieraat, jotta onnitella Karjalainen Kornitsa-ryhmää vuotispäivän kerran. Karjalaiset, vepseläiset, suomalaiset, pomorit, virolaiset näytettiin omia taitoja. Lapsien ryhmät Kostamuksesta tanssittiin. Kalevalan ja Kostamuksen soittajat soitettiin kannelta. Parhaita toivomuksia karjalaisella Kornitsalla sai kuulla praasnikan aikana. Ryhmässä on äijän osallistuja Kalevalan piirin kylistä ja olla hyviä ystäviä naapurikylien ryhmien kerran. No, me olemme Karjalan Kornitsan kerralla oikein paljon kertoa ollut yhdellä kaikenmoisilla praasnikoilla. Kalevalassa, Petroskoissa ja täällä Kostamuksessa melkein joka vuosi. Ja me heitä oikein hyvin tiedä. He on käyty meidän Jyskujärven praasnikoilla. Sieltä me tiedämme jo heidän oikein pitää aikaa. No, me haluamme heille toivottua onnea, ja jotta he vielä pitkälti oltaisiin näillä lavalla ja tanssittaisiin ja laulattaisiin ja kaikkia rahvasta, kuin sanot, jotta olisi ilo heitä katsoa. Tämä oli lyhyt festivaalin katsahus. Katsokaa meidän uutisia, me kerromme tarkempaa Kostamuksen Kantelitar-festivaalista. Uljana Tikkanen, Igor Rychovski, Anton Егоров, Konstantin Pahomov. Viestit Karjala Kostamuksesta.